No morjesta. No morjesta. Sulla on kokemuksia postista. On, posti on ihana paikka. Ootko joutunut joskus maksamaan tuplana maksun? Olen. Postiennakkomaksun. Saitko korvauksen? Sain postimerkkejä. Postimerkkejä? Kyllä, nekin lahjoitin Salen kassan työntekijöille virkistyskäyttöön. Maksoitko kuitenkin ihan suomalaisella rahalla? Kyllä. Kyllä maksoin. Sait korvauksena postimerkki. Kyllä, eikö ole posti hieno paikka? Olisitko halunnut jollain muulla tavalla korvauksen kuin postimerkkeinä? Olisin halunnut. Tietysti ne omat rahani takaisin. Et saanut? En saanut. Mutta sain hienoja postimerkkejä 10 kappaletta. Mitä mieltä olet postin palveluista? Se on perseestä. Aiotko jatkossa käyttää postin palveluja? En aio. Käytän vain matkahuoltoa ja omia jalkoja. Minkälaisia ohjeita antaisit vastaavassa tilanteessa rypeville postin palveluihin vittuuntuneille suomalaisille? Älkää käyttäkö postin palveluja. Siirtykää matkahuoltoon.